Missäköhän muut ryhmähaun pennut ovat? Hei, mikäs tämä on? Se on värikäs ja siinä on numeroita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kokeillaan. 1. Oho, mikä tuohon ilmestyi? Hei, se on Rekku. Missä olen? Hei Rekku, olit muovailuvahan sisällä. Sinun vuorosi. Kokeile painaa numero 2. Okei, kokeilen painaa sitä 2 kertaa. 1, 2. Se toimi. Kukas sieltä ilmestyi? Se on Rex. Hei, missä olen? Näin unta, että olin muovailuvahan sisällä. Ei se ollut unta. Kokeile painaa numero 3. Ai, näinkö? 1, 2, 3. Oho, katsokaa kaverit. Siellä on sisällä joku. Se on Vainu. Mitäs täällä tapahtuu? Rex, Rekku ja Valpas? Tämä masina toi sinut tänne. Kokeile painaa 4. Mitä kummaa? No, kokeillaan. 1, 2, 3, 4. Kyllä, jotain tapahtui. Liilon muovailuvahan sisällä on Kaja. Minulla meni mönjää suuhun. Mitä täällä oikein tapahtuu? Vainu, osaatko kertoa? Kokeile painaa numero 5 kertaa, Kaja. Kuulostaapa oudolta. No, täältä pesee. 1, 2, 3, 4, 5. Noinko? Oho, punainen muovailuvahapallo. Sen sisällä oli Samppa. Mitä ihmettä? Missä olen? Kaja, kiitos kun pelastit minut muovailuvahasta. Eipä kestä. Sinun vuorosi painaa numero 6. Täh? Ai 6? No, kokeillaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oho, oranssi muovailuvahapallo ilmestyi. Siellä oli sisällä Toma. Hei kaverit. Missä me ollaan? Kiitos Samppa. Sinun vuorosi painaa numero 7. Onko tämä joku vitsi? No, kokeillaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oho, mikä keltainen mönjäpallo tuohon tuli? Rolle! Mitä tapahtuu? Toma, mitä sinä siinä teet? Soitin pianolla numero 7. Nyt on sinun vuorosi numero 8. Vai niin? No, täältä tulee. Kone liikkuu sekkasi. Oho, turkoosin värinen muovailuva pallo. Siellä oli Halti. Oli jo aikakin. Muovailuvahan sisällä alkoi olla tylsää.